Ja tervetuloa. Ja kolmas osa henkisen kasvun runsausmanifestointi luentosarjaa olisi nyt käynnistymässä. Ja sitten meillä oli heti joku kysymys. Mä nyt palaisin siihen epävarmuustilaan, mistä sä Joo. että sielu haluaa kokea epävarmuustilaa. Eikö sä näin sanoa? Joo. Oletko sä sitä mieltä, että se on semmoinen tila, mikä on pysyvä, vai pitäisikö siitä päästä eroon? Jollain muotoa se on aina siellä olemassa, koska ego on edelleen olemassa. Ja egoa tietysti voi rauhoitella aika paljon ja se tyyntyy ja sitten se alkaa olla aika mitätön siellä taustalla, mutta se tunne kuitenkin silloin aina kun tapahtuu jotain isompaa, joku semmoinen, niin kuin, että se meidän usko on todella niin kuin koetuksella ja se luottamus on koetuksella, niin kyllähän se siellä tuntuu, se epävarmuuden tila. Mutta silti sä et anna se vaikuttaa itseäsi millään muotoa, se vaan on siellä. Eli sä oot sitä mieltä, että siitä ei pääse niin lopullisesti eroon, vaan se on pysyvä? No, kyllä mä uskon, että kun me päästään niin kuin henkisen kehittymiseen sille viimeiselle vaiheeseen, niin sitten se on varmaan hyvin mitätön, jos sitä on ollenkaan. Eli tänään me puhutaan näistä henkisen kehittymisen eri vaiheista ja se viimeinen vaihe on semmoinen, että me ollaan hyvin syvässä luottamuksessa ja me ollaan kokonaan oikeastaan sulauduttu siihen niin kuin olemiseen siinä määrin. Ja jos sitä yrittää kuvailla, sitä viimeistä mestarivaihetta henkisessä kehittymisessä, niin jos ajatellaan autolla ajamista, niin siitä on tullut semmoinen tilanne, että siellä on se kuski, joka ajaa autolla, ja sitten on se auto, ja sitten on se tie, ja on se päämäärä, mihin ollaan menossa. Niin ne kaikki on yhtä. Ei ole enää olemassa niin kuin se kuski, joka ajaa autolla tietä pitkin johonkin päämäärään, vaan ne kaikki on yhtä. Eli se ihminen on hyvin, siis totaalisen tietoinen kaikista tästä. Niin se, ei siinä oikein enää voi olla semmoista niin kuin epätietoisuutta tai semmoista epävarmuuden tilaa. Semmoinen tieto voi olla olemassa, että mitä tahansa voi tapahtua, mutta minkäänlaista niin kuin hätää ei ole, koska se luottamus on muodostunut jo niin järkkymättömäksi siinä. Eli tässä silloin me puhutaan voisiko sanoa, että siinä on sellainen positiivinen epävarmuustila? Että se nimenomaan se hätä ja semmoinen olo on pois, mutta siinä pysyy tietysti. En mä usko, että siinä vaiheessa on oikein minkäänlaista epävarmuutta. Niin, että sitä edeltävällä tasolla, niin kuin Sahaipādilla, kun tämä Satpad on tämä niin kuin viimeinen, Sahaipād on semmoinen, joka sekin on niin kuin hyvin syvää semmoista niin kuin ilossa ja nautinnossa olemista ja kaikki, mihin sä annat niin kuin semmoisen impulssin, niin sen sä saat. Mutta sä et ole niin kuin tietoinen niin suuresta kokonaisuudesta, vaikka sä oot tietoinen hyvin isoista kokonaisuuksista. Mutta sitten niin kuin mestaritasolla niin sä näet sen kokonaiskuvan. Sulla ei ole enää mikään, niin kuin mikä olisi salassa sulta. Niin ei siinä semmoista niin kuin turvattomuuden tunnetta oikein voi enää ilmetä. Mutta se matka siihen, että siihen luottamukseen, niin se vaatii sen epävarmuuden tilan sietämisen ja olemisen siinä. Ja se on semmoinen, sen takia mä halusin sen nostaa esiin, että ymmärrätte, että semmoista ei pidä yrittää vältellä, vaan se täytyy kohdata se elämässä, se epävarmuuden tila, ja meidän täytyy pysyä luottamuksessa ja pysyä rauhallisena, eikä saa tehdä mitään paniikkia ja pelkoratkaisuja siinä kohtaa, kun tuntuu sillä, että en hallitse enää mitään. Koska se tila justiin, että kun me astutaan siihen semmoiseen, missä meillä ei ole enää minkäänlaista niin kuin ekotason kontrollia eikä hallintaa mihinkään siihen, mitä tapahtuu, niin se on se kasvu. Siinä se tapahtuu ja se muutos tapahtuu siinä.
Mä oon hirveän paljon puhunut siitä, että siitä ekosta täytyy luopua ja siitä ekovallasta ja niistä vanhoista tavoista toimia. Ja silloin kun me puhutaan manifestaatiosta, niin se on äärimmäisen tärkeässä osassa tämä ekosta luopuminen siellä. Tietysti voitte lukea paljon sellaista kirjallisuutta, missä ei mennä näin pitkälle ollenkaan tämmöisessä manifestointiajatuksessa, vaan ainoastaan puhutaan siitä, että minkälainen intentio meillä on ja kuinka me pysytään koko ajan siinä positiivisessa ajattelussa mahdollisimman kristallin kirkkaasti koko ajan se juttu, mitä me halutaan, niin siihen me syötetään se kaikki meidän ajatusenergia. Ja se toimii tietysti, mutta se on vielä kauhean pitkälle edennyttä henkisyyttä, mikä siinä on. Sitten kun me pystytään luopumaan kokonaan siitä, että meidän ego osallistuu siihen koko prosessiin millään muotoa, niin silloin se manifestaatio tapahtuu saman tien. Ei siinä ole enää sitä ajan viivettä, eikä se ole niin jäykkää, eikä siinä ole pakottamista ja puurtamista. Jos me ajatellaan meditaatio erilaisia vaiheita, meillä on tarkoitus tänään puhua myös Patanjalin joogan 8 osasta, niin siinä ne viimeiset osat on nimenomaan meditaatio eri syvyysasteita. Ja se selittää aika hyvin sitä, mitä tässä olen yrittänyt jo alkuun sanoa. Eli Patanjali oli semmoinen kaveri, joka on tehnyt joogafilosofiaan nämä sutrat koonnut kasaan, kirjoitettua asuun. Sutra tarkoittaa lankaa. Ja ne on sellaisia hyvin lyhyitä lausahduksia tai lauseita, muistisääntöjä ikään kuin, missä on se jooginen filosofia sitten on suullisesti selitetty ulos. Että se on vain muistisääntö, että yksi lause, hyvin töksähtävä joku lause kirjoitettu ylös. Ja sitten jooga-opettaja, mestari siellä, niin on osannut selittää sen ulos. Kun ennen sitä kaikkea tätä jooga-filosofiaa, informaatiota annettiin suullisesti eteenpäin ja sitä ei kirjattu mihinkään ylös. Patanjali oli sitten tämä kaveri, joka kirjoitti nämä ylös. Ja hänen tähän jooga-filosofiaan perustuu oikeastaan ihan kaikkien joogisten koulukuntien ajattelutapa. Ja Patanjali määritteli joogan 8 erilaiseen osaan. Ja silloin, jos me mennään nyt käänteisessä järjestyksessä, eli kun me ollaan nyt aloitettu tämä muutenkin näin käänteisesti tämä koko homma, niin samadhi on se kaikkein syvin meditaatiotila. Eli jos me pystytään pitämään meidän fokus tarpeeksi kauan yhdessä kohteessa, niin me sulaudutaan siihen ykseyden kenttään. Ja se, mitä me ollaan meditoitu, katoaa pois ja on ainoastaan yksi, joka ilmenee. Eli se on se ykseyden tila. Se, mikä mestari kokee siinä kaikkein syvimmällä henkisen kehittymisen tasolla. Se on silloin jatkuvassa samadhissa. Ja tämä henkisen kehittymisen tila, eli satpad, joka on se meidän viimeinen vaihe, niin hyvin harva siihen pääsee. Mutta se on se lopullinen päämäärä, mikä me voidaan maatasolla saavuttaa. Ja dhyana on syvä meditaatio, se on sitä pykälää alempana tuosta samadhista. Ja se on tietysti saavutettu sillä keskittymisellä yhteen aistikohteeseen. Me voidaan meditoida vaikka tätä teekuppia tässä. Ja sillä on oikeastaan niin kauhean paljon merkitystä, että mitä me meditoidaan. Mikä on se meidän kohde, mitä me meditoidaan. Jos me meditoidaan tätä kuppia, niin kaikki se, mitä se pitää sisällään energeettisesti tuo kuppi, niin se antaa teille sen kaiken informaation.
Jos te esimerkiksi, tai jos te luette Patanjalin Joogasutria, ja sitten siellä loppupuolella on kerrottu näistä siddheistä, eli yliluonnollisista voimista, mitä joogeille tulee, kun joogaa harjoittaa. Ja sitten siellä on selitetty näitä voimia ja meditaatiokohteita, että mitä tapahtuu, jos meditoidaan jotain chakraa tai mikä tahansa kohde siellä on. Jos meditoidaan höyhentä, niin se höyhenen ominaisuus on se, mitä se ihminen saa itseänsä. Eli meistä tulee melkein painottomia. Ja silloin voi tapahtua tätä levitaatiota, mistä voitte varmaan kuulla. Noustaa ilmaan, kun meditoidaan höyhenen ominaisuuksia. Ja se on se, mikä niin kuin avautuu meissä ja saadaan energeettinen kokemus siitä, mitä se höyhen pitää sisällään. Kaikkein eniten siddhejä ja näitä yliluonnollisia kykyjä tulee että keskityttyä kulmakarvojen väliseen pisteeseen. Sen takia meidän joogaharjoituksessa me ollaan niin hyvin vahvasti koko ajan sinne fokusoituneena. Mutta niistä ei saa ikinä tehdä mitään semmoista niin kuin itseäsi tarkoitusta, että te pyritte henkisellä tiellä eteenpäin saadakseen ne siddhejä. Se ei saa olla sillä lailla ollenkaan. Maailma muodostuu 5 karkeasta aineesta, eli maan elementtienergiasta, veden elementtienergiasta, tulen ja ilman ja eetterin energioista. Ja silloin, kun teissä herää ne joogiset voimat, siddhit, niin te alatte hallita näitä elementtienergioita. Ja siitä syntyy kaikki muoto, mikä on. Tämä ajatusenergia liikuttelee fotoneja ja se saa ne liikkeelle ja nämä elementtienergiat tottelee teidän ajatuksia ja aikomuksia ja niin edespäin. Eli se manifestaatio tapahtuu nimenomaan se ajatuksen ja aikomuksen ja keskittymisen kautta. Mitä paremmin te pystytte keskittymään ja pysymään kirkkaassa ajatuksessa siinä, että mitä te haluatte, niin se nopeammin se teille tulee. Mutta kun ihmismieli on hyvin häiriintyneessä tilassa, kun se on täynnä kaikenlaista häiriötekijää, se poukkoilee ja se on hyvin semmoinen sotkunen se ajatus. Eikä meillä ole välttämättä edes kauhean kirkasta kuvaa siitä, että mitä me halutaan. Meillä on vaan niin kuin joku löysä ajatus ja silloin se on aika löysä se manifestaatiokin, joka sieltä tulee. Sitten dharana, niin on siitä taas pykälä alemmaksi noista jooga 8 askeleesta. Ja se on siinä puhutaan keskittymisestä yhteen pisteeseen. Yksi joku aistiärsyke, mihin keskitytään. Siitä sitten kun me mennään ylöspäin, päästään sinne samadhiin. Ja pratyahar on asia, mistä mä oon puhunut moneen kertaan. Onko se teille kaikille tuttu termi, mitä se pitää tarkoittaa? No. Niin. Joo, kyllä. Siis se on niin kuin aistien ja ajatusten synkronointi ja sitä siinä tapahtuu sen kautta. No, mutta se on oikeastaan semmoinen niin kuin tapa nähdä ja katsoa maailmaa, että meidän täytyy pystyä näkemään niin kuin Jumala kaikessa, mitä ilmenee. Niin kuin Jogi Bhajan on sanonut tosi hienosti, että jos et voi nähdä Jumalaa kaikessa, et voi nähdä Jumalaa ollenkaan. Ja se selittää oikeastaan aika hyvin tuon niin kuin pratyaharin. Ja jos ei ole olemassa mitään muuta kuin itse Jumala ja yksi, niin silloinhan me voidaan jo ottaa aika paljon rennommin. Me voidaan päästä irti niistä peloista, kun me ymmärretään, että se jumaluus on rakkaus. Ja kaikille riittää, niin minkä takia sitten panikoida yhtään. Ja jos me pystytään ottamaan semmoinen rento asenne elämää kohtaan, että me tehdään kaikki kauhean rennosti ja sitten kun me annetaan niitä impulsseja, niin kun meillä on se aikomus saada jotain omaa elämään, niin me annetaan sekin sillä niin kuin kiitollisuudella, mutta hyvin rennosti.
tämä on se, minkä haluan. Lähetän sen sinne maailmankaikkeuteen, sen ajatuksen siitä. Ja sitten kun te saatte, mitä tahansa te saatte koko ajan, ihan joka ainut hetki, mitä te saatte teidän elämään, niin ottakaa se kiitollisuudella vastaan. Silloin te harjoitatte pratyaharia ja näette, että se tulee sieltä luojalta koko ajan. Jumala itse tuo sen teille. Niin älkää vastustako sitä, mitä siellä tulee. Se on parasta, mitä teille voi tulla siinä hetkessä. Ja jos ei se olisi niin kuin tyydytä teidän ekomieltä siinä se asia, mikä teidän elämään tulee, niin se johtuu vaan siitä, että teillä ei ole vielä riittävästi perspektiiviä nähdä, että mikä hyvä siinä on, mitä teille tuodaan. Sitten kun aikaa on vähän kulunut, niin sitten me ymmärretään, että tämä oli kuitenkin parempi, että tämä meni näin. Ja se, mistä mä puhuin viime kerralla, että sitä jumaluutta ei niinkään kiinnosta ollenkaan se, että minkälaista maallista hyvää me täällä saadaan, vaan ainoastaan se meidän henkinen kehitys ja eteenpäin meneminen. Eli ottakaa ne haasteet elämässä vastaan nimenomaan siinä niin kuin henkisen kasvun niin vinkkelistä. Ja kun teette sen, te olette omistautunut siihen henkiseen kasvuun, niin ei ole mitään syytä pidättää mitään maallista hyvää meiltä myöskään. Tämä on sitä niin kuin tasapainoilua siinä, sillä että me ei olla kiinnittäydytty siihen maalliseen hyvään. Me vaan annetaan impulssi. Tämä olisi kiva. Saisinko? Kiitos. Satnam. Se on tapahtunut ja kaikki siinä. Ja mitä vähemmän niin kun itse osallistutte siihen, että nyt täytyy pakottaa ja puskea, niin sen nopeammin se tulee. Sitten seuraava vaihe tässä on pranajama. Siis me mennään nyt käänteisessä järjestyksessä koko ajan sinne niin kuin, ikään kuin lähemmäksi niitä meidän alimpia tsakroja. Eli kruunusta laskeudutaan alaspäin, matalampaa värähtelyä kohti mennään. Niin pranajama, se tarkoittaa siis hengityksen hallintaa. Ja samalla se tarkoittaa myös praanan hallintaa. Praana on energiaa ja energiasta muodostuu kaikki, mitä meillä on tässä muodossa. Ja mielenhallintaa tietysti, koska se mieli aiheuttaa sen ongelman, mikä meillä voi olla siellä. Mieli voi olla negatiivisesti värittäytynyt siellä. Meissä on samskaroita, tällaisia muistijälkiä. Oletteko kuullut tämmöistä termiä kuin samskara? Joo, se tarkoittaa muistijälkeä. On tapahtunut jotain ja se jättää teille aina muistijäljen. Ja se on se, mikä aiheuttaa teille sen karman syntymisen. Ja karman te varmaan jossain määrin jo ymmärrätte tässä kohtaa. Eli syyn ja seurauksen laki. Kun me tehdään jotain, niin se aiheuttaa jonkinlaisia seurauksia. Jos me tehdään typeryyksiä, niin ei välttämättä niin kauhean kivoja seurauksia. Tämä on hyvin yksinkertaisesti. Ja ne muistijäljet meissä pakottaa ikään kuin meidät toimimaan. Me ollaan aika ehdollistuttuja silloin. Niin kuin, ne on reagointimalleja ja tapoja toimia ja tehdä, jotka toistuu koko ajan uudestaan ja uudestaan. Ja ne on hyvin syvällä siellä meidän alitajunnassa asti. Me ei niin kyetä niitä huomaamaan vasta kun me aletaan tulla vähän enemmän tietoisiksi siitä, että me huomataan, että näissä on tämmöisiä malleja, jotka koko ajan toistuu ja toistuu. Meditaatio, päivittäinen harjoitus, joogaharjoitukset on aina ratkaisu siihen puhdistumiseen. Jos te haluatte tehdä hyvää, puhdasta luomistyötä, niin täytyy tehdä päivittäinen harjoitus. Ihan ehdottomasti. Ei ole mitään muuta ratkaisua siihen. Ja pranajama, hengitystekniikat, on se, joka niin poistaa sen kauhean paineen sieltä päästä ja sitten vapauttaa meidän sydämen ja mielen niin kuin synkronoitumaan keskenään. Ja silloin alkaa tehdä yhteistyötä ja silloin tästä tulee hyvin voimakkaita luoja-olentoja.
tämänkin mä oon sanonut monta kertaa, hallitkaa hengitys tai hallitsette energiaa. Eikä tätä enää mikään voi pysäyttää siinä kohtaa. Tämä on hirveän merkittävä tämä kohta, tämä pranayama, hengitys. Voitte valaistua pelkästään hallitsemalla hengityksen. Sitten on asana. Asana on asento terveydelle. Joogan harjoituksessa mennään erilaisiin asanoihin. Ja se on yksi joogan osa. Ei siitä sen enempää. Sitten on kaksi tämmöistä termiä kuin niyama ja yama. Nämä on nämä kaksi alinta. Eli alin on yama ja sitten on niyama. Niyamassa on 5 kurinalaisuutta ja yamassa on 5 rajoitetta. Eli niyaman 5 kurinalaisuutta on puhtaus puheessa, ajatuksissa ja kehossa. Ja sitten tyytyväisyys, kiitollisuus ja rauhallisuus. Meidän täytyy kyetä ilmentämään näitä kaikkia. Nämä on niin kuin ne ensimmäiset vaiheet, mistä me lähdetään rakentamaan sitä joogan polkua, henkistä kehittymistä ja myös sitä manifestaatiota. Ja näitä kannattaa miettiä hyvin paljon, tätä yamaa ja niyamaa, mitä ne pitää sisällään ja miten te pystytte ilmentämään niin kuin omassa elämässä näitä asioita. Näitä ei pidä yhtään aliarvioida, näitä asioita, mitä tässä on lueteltuna. Seuraavaksi puhdistuminen, ja tarkoittaa myös niin kuin himoista puhdistumista ja päättäväistä harjoitusta. Ja se on se, mikä tekee se puhdistumisen meissä. Että me tehdään se päivittäinen harjoitus. Sellainen kurinalaisuus pitää olla. Ja joogisessa perinteessä niin se kurinalaisuus on hirmu tärkeä. Ja jos mennään niin kuin esimerkiksi taas noihin Patanjalin joogasutriin, niin siellä niin kuin tästä kurinalaisuudesta puhutaan jopa muistaakseni se niin kuin väkivaltaisena harjoituksena, niin kuin, että se on niin semmoinen voimakas, että sä vastustat sitä, minkä se ekomaailma on niin kuin tuonut meille sen harhan ja dualismin ja sä pakotat itsesi niin kuin tekemään sen harjoituksen, vaikka se tuntuisi kuinka vaikealle ja että se elämäntilanne on semmoinen, että nyt mä en pysty, mulla on liian paljon niin kuin stressiä ja painetta ja muuta. Ja sitten sulla on niin vahva kurinalaisuus, että sä teet sen silti. Silloin se on vähän niin kuin väkivaltainen se niin kuin ajatus, ymmärrätte, niin kuin siinä sä vaan meet ja teet. Ja tämä pitää olla niin kuin se asenne siinä silloin, kun me halutaan oikein todella edistyä tässä henkisessä kehittymisessä. Sitten 4. kohta, opiskelu, eli tiedon hankkiminen ja meditaatio. Eli puhutaan edelleen sitä niyamasta. Ja 5. kohta, omistautuminen, antautuminen ja usko. Eli nämä on ne kurinalaisuudet, mitä meidän täytyy pitää omassa elämässä. Tämä on se perusta, mille taloa lähdetään rakentamaan. Ja yama, 5 rajoitetta. Eli pitää pidättäytyä väkivallasta. Meistä täytyy olla myötätuntoa, rakkautta muita ja itseä kohtaan ja kärsivällisyyttä. Ei aina niin helppoa. Ei ollenkaan. Hyvin helposti me sitten niin kuin sivutetaan nämä, niin kuin, no joo, jotain vähän korkeampaa minulle, kiitos. Ja sitten tämä jää tämä perusta vähän retuperälle. Ja sitten totuudenmukaisuus ja aitous, anteeksi antaminen ja omana itsenä oleminen. Ai että. Tuohon kun jokainen pystyisi tekemään, niin vau. Aika upea maailma meillä on se tuossa kohtaa. Se, että te pystytte puhumaan totuuden, se on erittäin tärkeää, jos te haluatte manifestoida jotain. Koska teidän kurkkutsakra
ehdottomasti vaatii totuuden puhumisen ja myös että sen totuuden kuulemisen, ettei se värity, että te kuuntele sitä. Niin kun toinen sanoo jonkun viestin, niin sitten te ekon suotimien kautta otatte sen vastaan. Ahaa, se loukkasi minua ja halusi sanoa minulle jotenkin pahasti tuosta asiasta. Ja vaikka se olisi tehnytkin niin te ette saisi silti, niin se saisi hetkauttaa meitä suuntaan eikä toiseen. Koska emme saa luovuttaa omaa voimaa pois ja antaa toisen määrätä sitä, että millä minusta tuntuu. Ja jos te olette aidosti oma itse, ettekä yritä olla yhtään mitään muuta kuin vaan aidosti oma itse, te tiedätte mitä te olette. Se on ihan sama mitä toinen sanoo, te tiedätte mitä te olette. Ei se toinen voi tulla sanoa, että sä ootkin nyt jotain muuta. Ei silloin voi tapahtua reagoimistakaan myös. Ja jos te olette aidosti oma itsenne, niin te ette vuoda energiaa mihinkään. Tässä on valtava määrä energiaa, jonka te voitte sitten kanavoida sen teidän kurkkutsakran kautta puhutun sanan voimana ulos. Ja se manifestaatio tapahtuu hyvin voimakkaasti. Eli huomatkaa, että tämä perusta on hyvin tärkeässä roolissa siinä, että te haluatte lähteä luomaan sitä runsautta. Ei suinkaan sillä, että meidän pitää hypätä heti tuonne korkeammalle tasolle ja yrittää ilmentää, niin kuin mestari ilmentää, vaan tämä perusta pitää ensin rakentaa kuntoon. Varastamattomuus. Ei saa varastaa. Ei missään muodossa yhtään mitään. Tunteiden hallinta. Ei näe mitään ihan niin helppoja juttuja, kun ajattelee, että se pitäisi tehdä ihan täysin puhtaasti ja täydellisesti. Omistamattomuus. Ei saisi omistaa mitään. Tätä ei pidä tulkita sillä, että meidän täytyy luopua meidän omaisuudesta. Tämä tarkoittaa oikeasti sitä kiinnittymättömyyttä, että te ette ole kiinni missään. Jos joku tulee ja haluaa multa tämän mukin tästä, niin mun pitäisi vaan antaa se sellainen, että no, hän tarvitsee sitä enemmän kuin minä. Ja olla ihan tyytyväinen. Ja tämä on oikeastaan ehkä kaikkein tärkein asia siinä, jos te haluatte manifestoida jotain. Te ette saa olla kiinnittynyt. Mä tiedän, että mä oon sanonut tämän jo monta kertaa ja tuun sanomaan tämän vielä useamman kerran. Mihinkään ei saada kiinnittyä. Mielen tasolla pitää päästä irti. Koska se, minkä te annatte mielen tasolla pois, on se, minkä te saatte. Piste. Tämä on aika hyvä testata mun mielestä sille, että jos menee tavaroita rikki tai jotakin, että minkälainen tunne siitä tulee, että tuleeko, että voi ei, se meni rikki. Vai tuleeko semmoinen, että ihan mä pääsin eroon siitä. Niin. Että miten suhtautuu niihin asioihin, mitä tapahtuu. Just, että menee rikki. Sä menetät sen, mikä on se olo sen jälkeen. Niin. Kyllä. Mutta ei ole mitään pahaa siinäkään tuntea hyvin voimakkaita tunteita, että jos menettää jotain tosi rakasta. Ei meidän kannata lähteä semmoiselle tielle, että meidän on pakko manipuloida itseämme sillä lailla. Meidän pitää olla aitoja, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin. Jos te olette tällä hetkellä kiinnittynyt kovin voimakkaasti johonkin, ja sitten se otetaan teiltä pois, niin tuntekaa se suru ja tuska. Antakaa se mennä läpi, älkää vastustako yhtään. Tämä on tärkeää, älkää vastustako tunteita, älkääkä mitään, mitä elämässä tapahtuu, koska kaikki se on parasta, mitä meille voi tapahtua joka tapauksessa. Ja jos se menee rikki, se ei siinä,
niin se on parasta, mitä teille voi tapahtua. Ja sitten kun se tunne tulee kuitenkin, ja tiedätte, että tämä on parasta, mitä voi tapahtua, mutta silti sattuu sydämeen, antakaa sen sattua, antakaa sen tapahtua, antakaa sen lyödä se energia läpi sieltä kehosta, että te hautaa sitä sinne alitajuntaan. Koska sitten se jättää taas teihin niin vahva muistijäljen ja se tuo ongelmia ja karmaa. Ja sitä karmaa pitää osata käyttää myös oikealla tavalla hyväkseen. Että tehkää semmoisia tekoja, että se tuo teille jotain hyvää. Eikä tehkö semmoisia tekoja, että te joudutte ongelmiin sen kanssa. Sydämen kautta koko ajan pitää toimia. Niin tässä omistamattomuus, niin olen tänne laittanut, että tarpeiden täyttäminen ennen haluja. Eli se pitäisi olla niin kuin tämmöisellä tasolla se meidän haluaminen. Eli tyytyä siihen, niin kuin, että ne meidän tarpeet on tyydytettyjä. Että ei ole niin kauheasti halua koko ajan niin kuin saada jotain vähän niin kuin päivitetympää elektroniikkaa ja niin edespäin. Vanha roskikseen äkkiä uutta, siinä oli joku kiva lisäominaisuus. Ja se halu ja himo johonkin tämmöiseen ulkoiseen, niin sen pitäisi kuolla meissä ihan kokonaan. Ensin meidän pitää pystyä olemaan tyytyväisiä vaan pelkästään siitä, vaikka meillä olisi minkäänlaista omaisuutta ja me vaan ollaan ja meillä on terveys ja me voidaan hengittää ja me voidaan olla tyytyväisiä. Ja me ollaan täysin vapaata, me ollaan irrottauduttu kaikesta tästä maallisesta. Ja sitten teillä tulee se ajatus saada jotain, että saatte sen. Ja ensin pitää kaataa lasi ihan tyhjäksi kaikesta ja lopua siitä ja sitten se täyttyy yhdessä silmänräpäyksessä. Ja jos te ajattelette siinä enemmän muita kuin itseänne siinä, että mitä te olette niin kuin haluamassa omaa elämää, niin se nopeammin se teille tulee. Ja jos se haluaminen on semmoista, että te ette kuvittele, että se on teidän onnen edellytys. Tämä on myös hyvin tärkeä pointti siinä, jonka olen sanonut moneen kertaan tuonkin. Nämä henkisen kehittymisen asteet, Sarampad on se ensimmäinen vaihe henkisessä kehittymisessä. Ja se tarkoittaa aloittelijaa. Kun meissä herää jonkunlainen kiinnostus niin henkisyyttä kohtaan. Ja se on tosi helppoa sitten siinä. On kivaa. Vähän niin kuin kuheruskuukausi. Ollaan löydetty se henkinen opettaja ja henkisyys omassa itsessään ja se kiinnostuneisuus ja kaikki on kauhean helppoa ja uutta ja kivaa. Ja, siinä ei ole minkäänlaisia vaikeuksia. Sitten Karampad, joka on oppipojan vaihe, jossa sitten aletaan vähän enemmän tekemään itse sitä harjoitusta ja vähän itsenäistymään siinä hommassa. Alkaa se kurinalaisuus tulla siihen mukaan. On vähän päätetty, niin kuin nyt mennään eteenpäin. Ja alkaa luottaa enemmän siihen omaan voimaan. Siihen semmoiseen sisäiseen kasvuun, mikä siellä alkaa tapahtua. Tässäkään vaiheessa ei ole niin kuin mitään semmoista kauhean dramaattista siinä omassa henkisessä kasvussa millään muotoa. Sitten Shaktipad, joka on sitten, tarkoittaa lähinnä niin kuin harjoittajaa. Siinä ollaan jo itsenäistytty aika paljon. Ja alkaa sitten tulla haasteita sinne elämään aika
rajujakin haasteita. Ja sitten siinä kun vähän koetellaan meitä, että pysytäänkö me siinä polulla vai eikö me pysytä siellä polulla. Ja me koetaan ihan kirjaimellisesti olevamme tienristeyksessä. Meidän täytyy hylätä se vanha elämä ja ottaa uusi henkisempi aspekti osaksi sitä omaa identiteettiä. Ja silloin tapahtuu sellaisia kokemuksia, jolloin kun ystäväpiiri alkaa muuttua, vanhat ystävät ja vanhat elämäntavat ja kaikki tämmöiset jää niin kuin taakse. Ja ollaan yksin, koetaan, että mitäs nyt. Ja voinko niin kuin olla luonnollisesti niin kuin tämän oman henkisyyden kanssa sillä niin kuin näyttää sitä koko maailmalle. Se voi olla tosi iso juttu. Et mitä kaverit sanoo, mitä ystävät sanoo, että nyt kun mä olen tämmönen, enkä enää semmonen. Monet jättää tuossa kohtaa niin kuin homman kesken. Sitten on Saheipad, joka on sellainen niin kuin ekspertitaso, jolloin sitten kaikki se, mitä me niin kuin mieleen tuodaan impulssina, ajatuksena, niin se on se, mikä me saadaan. Me ei nähdä vielä ihan kokonaiskuvaa, mutta niin kuin sanoin jo tuossa, niin aika isoja kokonaisuuksia se tämmöinen ihminen ymmärtää ihan niin kuin kerta katsomalla ilman, että tarvitsee mennä mihinkään yksityiskohtiin ollenkaan. Ja ymmärtäkää, että nämä vaiheet ei ole vaan niinku semmoisia niinku henkisiä juttuja, niinku, että mitäs mä nyt sanon. Te voitte niinku ajatella tämän vaikka yritysmaailmaa, niinku, tämän samanlaisen niinku, ymmärtämisen ja tietämisen. Joku ison yrityksen johtaja, joka on Saheipadilla, niin ei sen tarvitse kuunnella niitä alaisia, jotka tulee neuvottelupöydän ääreen. Niin kun se näkee heti, että tämmöinen tilanne näistä ihmisistä kaikista niin kuin heijastuu tähän mun tietoisuuteen ja ymmärrän, mihin kaikkeen tämä liittyy. Ja sitten se tekee saman tien ratkaisun ja sanoo, että nyt kaikki lähtee tekemään näin, koska tämä on just se oikea tapa. Että se on niin kuin ilmenee siinä niin kuin maallisessa elämässä niin kuin tämmöisenä niin kuin hyvin voimakkaana niin kuin tehokkuutena ja tietämisenä, intuitiivisena tietämisenä. Ja meidän sillä niin ei kaikista tarvitse tulla joogaopettajia tai niin kuin näin. Että me voidaan toimia jokainen omalla urallamme, omalla tavalla siinä uudenlaisessa tietoisuudessa. Ja tämmöisessä kohtaa niin ihminen on jo aika pitkälti luopunut omasta identiteetistä ja siitä niin kuin vanhoista määritelmistä, että mitä minä oikein olen. Ja siitä matkan teosta on tullut paljon tärkeämpiä asiaa kuin päämäärästä. Ja muiden palvelemisesta on tullut paljon tärkeämpiä asiaa kuin siitä, että saa itselleen jotain. Koska ajatelkaapas, että te olette halunnut aikaisemmin kaikenlaista niin kuin materiaalista turvaa. Että olette halunnut sitä materiaa nimenomaan sen takia, että te saisitte turvaa. Ja sitten kun teillä ei ole enää minkäänlaista tarvetta tuntea mitään turvallisuuden tunnetta, koska te tiedätte 100% varmasti, että te olette turvassa ja kaikille riittää. Niin ei teillä ole enää semmoista niin tarvetta kahmia itselleenne mitään, vaan te teette silloin, työskentelette kokonaisuuden hyväksi, ettekä enää sen persoonallisuuden hyväksi. Ymmärrättekö, mikä ero siinä on? Eli tässä se luottamus ja ymmärrys siitä, että mikä on ykseys ja mikä minä itse olen, mikä on henki, mikä on sielu ja mikä on se persoonallisuus, jonka kautta ilmennetään tätä kaikkea. Ja ollaan ymmärretty, että se maija, maailman harha, mielen heijaste on koko ajan oma heijaste. Se, mitä tuntee itse sisällään, on se, mikä ilmenee.
erillisyys ja ykseys ilmenee samaan aikaan. Tätä on tosi vaikea ymmärtää, mutta ne ilmenee samaan aikaan. Ykseys on pysyvä, se ei katoa mihinkään. Teidän sielu ei koskaan katoa mihinkään, se on aina olemassa. Se henki on aina olemassa, se ei katoa mihinkään. Mutta kaikki mitä tässä niin kuin muodossa ja aineessa niin kuin nähdään, niin kaikki on katoavaista. Ja se on sitten se, mihin me niin kuin turvaudutaan, haetaan turvaa sieltä, joka on ihan täysin hölmöä. Koska se katoaa joka tapauksessa ja se aiheuttaa joka tapauksessa meille kärsimystä, jos me ollaan kiinnittäydytty siihen. Ja miksei sitten saman tien luovu siitä, niin se ei voi enää aiheuttaa meille kärsimystä. Silloin meillä loppuu himot ja halut ja me ollaan tyyniä ja vapaita. Ja sen jälkeen me voidaan käyttää tätä heijastetta ihan niin kuin me ikinä halutaan. Ja tehdä tästä vaan niin kuin viihdettä. Ei tämä ole niin vakavaa ollenkaan. Mä oon näyttänyt sitä karttaa teille, mitä maailma muodostuu, missä on se alkulähde ja sitten tulee Nad, Shiva, Shakti, polariteetit ja sitten Prakirti ja Purusha ja niin kuin ilmentymätön ja ilmennyt maailmankaikkeus. Ja Purusha on se, joka on ilmentymätön maailmankaikkeus. Ja Prakirti on ilmennyt maailmankaikkeus. Ja nämä ei niinku tavallaan niinku koskaan sekoitu toisiinsa. Se Purusha ei ikinä sekoitu sen Prakirtin kanssa, mutta ne on vuorovaikutuksissa. Ja sitten niiden välillä kiertää energiaa. Yin-yang-symboli syntyy siitä. Kun niiden välillä kiertää se energia, ne on vuorovaikutuksessa. Mutta se Purusha, joka ei ole ilmennyt, jota voi ajatella niin kuin maskuliinisena prinsiippinä, ja sitten se feminiininen Shakti-energia ilmenee siellä Prakirtis-aineessa. Ja kun nämä tulee yhteen, niin sitten alkaa syntyä tämä elämä, mikä nyt ilmenee. Ja jos ei ole niin kuin se Purusha ei ole mukana, niin siinä ei ole silloin eloa siinä aineessa. Se on vain aine, jossa ei ole henkeä. Se on kuollut. Ja sitten kun henki tulee mukaan, niin sitten alkaa taas tapahtua kaikenlaista elämän kautta. Mutta me ei olla kauhean tietoisia siitä niin kuin Purushan ja siitä niin kuin hengen vaikutuksesta aineessa. Koska se ei sekoitu tähän aineeseen sillä tavalla. Mutta voitte tulla siitä hyvin tietoiseksi kuitenkin. Esimerkiksi jos te teette semmoisen self-sensory system meditaation, jossa kädet tuodaan tällainen, että vasen käsi on alla ja oikea käsi tulee päälle ja sormet tulee tällainen vähän limittäin. Ja tuotte sen tähän hartiatasolle ja sitten pysytte tässä ja hengitätte syviä pitkiä hengityksiä. Silmät suljettuina, huomio kulmakarvojen välissä. Ja te pidätte tämän. Sitten ymmärrätte, mitä tarkoittaa self-sensory system. Tästä tulee hyvin tietoisia siitä Purushasta, miten se vaikuttaa ja menee sinne aineen kanssa vuorovaikutukseen. Ja niin kuin sienirihmasto, joka voi olla niin kuin paljon laajemmalla niin kosketuksissa kuin mitä te näette. Niin kuin metsässä kasvaa sieni. Ja te näette vain, että siinä on sieni, mutta sitten siellä pinnan alla se rihmasto leviää vaikka kuinka pitkälle. Ja se voi olla puitten kanssa niin kuin symbioosissa ja linkittyneenä 50 metriä alueella kaikkiin puihin ja muihin sieniin. Ja se on, niin kuin, minkä te sitten yhtäkkiä näette niin kuin siellä pinnan alla, se rihmasto, kun te teette tuon harjoituksen. Ja silloin te ymmärrätte, että mitä tarkoittaa Prakirti ja Purusha ja niiden vuorovaikutus.
että tuutte tietoiseksi siitä hengen vaikutuksesta. Ja henkisen kehittymisen päämäärä on kyllästää aine hengellä. Ja se tarkoittaa sitä, että me tullaan tietoiseksi siitä, että se henki on siinä aineessa. Ja että se on joka solussa. Että se on kaikkialla. Ja jos te tämän niin kuin syvällisesti ymmärrätte, niin silloin te olette tullut jo siihen viimeiselle henkisen kehittymisen tasolle. Tästä on tullut mestareita. Sitä kokea. Ja tämmöisen asian mä haluan sanoa tähän näin, että hyvin paljon, no meillähän on ollut tämä ylösnousemusteemalla oleva luento myös. Ja se, että mikä niin kuin tämä henkisen kehittymisen päämäärä on. Ja kun monissa traditioissa, no oikeastaan melkein kaikessa niin kuin puhutaan aina siitä, että meidän pitää vapautua tästä niin kuin maallisesta kärsimyksestä. Että tämä on hyvin epätyydyttävä paikka olla ja elää. Ja sehän on ihan totta. Ei täällä niin kuin aina ole niin kauhean kivaa. Et kärsimys on niin kuin koko ajan niin kuin mukana. Ja sitten ajatellaan, että meidän täytyy päästä pois tästä maailmasta. Miksi me sitten ollaan tullut tänne ylipäätään? Ja tämä on niin kuin asia, mitä mun mielestä ihan hämmästyttävää vähän niin kuin ihmiskunta ajattelee. Miksi me sitten ollaan tänne tultu? Jos me niin kuin tarkoitus on vapautua tästä. Eihän siinä ole mitään järkeä. Jos me ollaan hengessä täydellisiä olentoja, niin miksi me sitten tullaan aineen maailmaan ja tehdään itsestämme vähemmän täydellisiä olentoja ja tietämättömiä ja kerätään kauheasti karmaa ja kärsimystä ilman mitään pointtia muuta kuin sitten, että me päästään takaisin siihen tilaan, mistä me ollaan lähdetty alun perin. Ja se juttu on se, että meidän täytyy tuoda se hengen tieto ja värähtely tänne maatasolle ja sitten aloittaa kasvu tässä materiassa ja kasvaa kohti sitä omaa esikuvaa, sitä jumaluutta, mistä me ollaan lähdetty liikkeelle. Ja se matka voi olla vaikka kuinka rikas ja kaunis ja mahtava ja upea. Meidän täytyy nyt ensimmäiseksi vaan tulla tietoiseksi siitä, että jumaluus on se, joka vaikuttaa aineessa. Samaistua siihen jumaluuteen ja sitten aloittaa se valtavan kaunis, upea kasvu aineessa. Ja jos te tuutte tietoiseksi, täysin 100% tietoiseksi siitä omasta jumaluudesta, niin ette te ole enää kuolevaisia. Että se voi kuolla. Että et ole koskaan voinutkaan kuolla. Se on vaan luultu niin. Ymmärrätte, mihin tämä johtaa. Ja jos te voitte joka sekunti koko ajan valita, että mitä te ilmennätte omassa identiteetissä. Wow. Siinä on aika upea ja hieno elämä edessä. Me ollaan sitten vapauduttu siitä kärsimyksestä ja puutteesta. Ja sitten me aletaan todella kasvaa. Tämä on vaan semmoinen niin kuin pimeä, tiedostamaton tila, missä me ollaan jonkun aikaa. Ja sitten alkaa vasta se oikein kaunis, upea elämä. Siemeni istutaan maan alle, niin siellä on pimeätä, pelottavaa ja kaikkea ja epävarmuuden tila, kun ei yhtään tiedetä, että mitä. Mutta ei sillä ole siemenellä mitään muuta vaihtoehtoa kuin aloittaa se kasvu ja kasvaa intuitiivisesti kohti aurinkoa, puhkaista se maankuori ja vapauttaa itsensä. Ja sitten kun se kasvaa, niin se muuttuu koko ajan vahvemmaksi ja pääsee aina korkeammille tietoisuuden tasoille ja oksanhaaroja alkaa muodostua ja niin edespäin. Ja se, mikä tilanne niin kuin ihmiskunnassa tällä hetkellä on, niin me kuvitellaan jokainen olevamme niin kuin yksi pieni oksa siellä puussa ja eikä tiedosteta sitä, että me ollaan se puu, vaan niin kuin joku ihan pieni
oksan tynkäs ja se olen minä, mutta te olette koko puu. Mistäs me ei ole määrä puhua tänään muuta. Niin, mä oon tänne kirjoittanut, että käytä intentiotasi antamaan sysäys maailmankaikkeudelle. Ja tämä, mitä mä tässä seuraavaksi sanon, niin tämä on semmoinen, mikä pitäisi pystyä niin kuin sisäistämään ja samaistumaan niin kuin tähän oikein todella vahvasti. Tämä on minun tahtoni. Tapahtukoot minun tahtoni. Minun tahtoni on Jumalan tahto. Ja Jumalan tahto on minun tahtoni. Ei ole eroa minun ja Jumalan välillä. Miettikää sitä. Ei ole ekon tahtoa ja Jumalan tahtoa, joka olisi niin kuin meidän ulkopuolinen tahto. Jumalan tahto on aina ollut meidän sisäpuolella, ei koskaan ulkopuolella, aina sisäpuolella. Ja niin kauan kun te kuvittelette, että Jumala on teidän ulkopuolinen olento, erillinen olento teistä, että te ette olisi itse se Jumala. Ja että se Jumalan tahto on joku isompi ja teidän ulkopuolella. Niin me ollaan eksyksissä koko ajan. Se erillisyys pitää häipyä pois. Ja sitten tietysti tässä kohtaa niin kuin suurin osa ihmisistä ajattelee, että minä en mikään Jumala ole. En mä ikinä voi ajatella, että mikään Jumala olisi. Ei tietenkään silloin, kun te olette samaistuneena ekoon. Että kyse on siitä vaan, että se samaistumisen kohde on väärä. Eko ei ole Jumala. Ei missään nimessä ole Jumala. Se ei ole mitään muuta kuin teidän mielen luomus. Sellainen ajatus sieltä omasta identiteetistä, joka on täysin virheellinen. Sillä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Sitten kun te tajuatte, että te ette ole enää vaan se yksi oksa, vaan te olette koko puu, niin kuinka paljon niin kuin valtavampi voima teissä silloin on. Ja niin yhtäkkiä vaan niin havahtuu huomaamaan, että mä onkin jotain vähän enemmän. Tästä on joku semmoinen tarinakin olemassa, joku leijona kasvoi lampaiden joukossa ja kuvitteli olevansa lammas. Olette kuullut tämmöisen tarinan. Ja hyvin vääränlainen identiteetti sillä leijonalla. Siellä kuvittelee olevansa hyvin heikko ja on pelokas ja kaikkea muuta. Kunnes sitten, muista miten se tarina varsin menee siinä, mutta sitten kun oppii oma identiteettinsä ja mikä hän oikeasti oli ja on. Sama juttu täällä meidänkin kanssa, meidän itsemme kanssa on. Me nähdään unta itsestämme. Kuvitellaan olevamme lampaita, vaikka me ollaan leijonia. Niin. Täytyy olla just sillä tavalla, että kun herää siihen, että kuka minä olen, minä itse ajattelen, niin silloinhan se alkaa tavallaan se poistuu sinne tietoisuuteen ensimmäiselle, että mä en ole, että kun näkee jokaisella yksilöllä, että jokainen on jokainen lammas on. Just se, että silloin se leijona löytyy niin kaikki myöskin. Vaikka me ollaan selkeästi sillä tavalla osaamaan. Mahdollisen heti näin. Että ihmisillä on monilla helposti yritetään olla samanlaiset kuin muut. Joo. Ei missään nimessä ei saisi erottua toisistaan. Niin. Että ei missään tapauksessa. Joo. Mitä tekee
Joo, joo. Nyt se vähemmän. Mm-hmm. Mm. Ja sitten tulee se enemmän. Niin. Ja sitten on ihan hirveän noloa, jos jotenkin erottuu porukasta. Mutta sitten kuitenkin niistä tulee staroja, jotka on erilaisia kuin muut. Sitten niitä palvotaan. Tämä on aika hassua. Nyt on massa ja sitten on starat. Mutta no, tuo on vähän huono esimerkki, niin kuin se stara siinä, mutta semmoinen ihminen, joka on luonnollinen, niin siitä tulee kyllä stara, koska se säteilee sitä omaa voimaa ja ihmiset näkee sen ja kunnioittaa sitä ihan varmasti. Mitä tahansa sitten ikinä tekeekään ja on luonnollinen ja vaan se oma itsensä, niin on jollain muotoa kyllä se stara. Jokaisella meillä on omanlainen persoonallisuus ja sehän on niin kuin se ideakin tässä, että me vaan tuodaan se jumalallinen tietoisuus siihen meidän persoonallisuuteen ja sitten me ilmennetään se oman persoonallisuuden kautta sitä jumalaista. Ja se kaikki tekee se eri tavalla ja sen takia tästä tulee niin tavattoman kaunis näytelmä. Vaikka kaikki onkin yhtä, niin siinä on se rikkaus, monipuolisuus. Onko teillä kysymyksiä tässä kohtaa? Ihan semmoinen yksityiskohta, niin mikä tämä self-centered system, onko sillä joku suomennos olemassa? Ei. Miten se voi selittää? Mikä se on? No tällä miten mä selitin sen, se on oikeastaan aika paljon paremmin pysty sitä selittämään. Tämmöinen niin kuin se sieni-vertauskuva on aika hyvä. Että se rihmasto, mikä on siellä piilossa, paljastuu ja sitten yhtäkkiä niin kuin tavoittaa jotain paljon enemmän. Et kaikki ne aistit, mitä meillä on niin kuin fyysisyydessä ja sitten niin kuin henkisyydessä, niin ne virittäytyy ja yhtäkkiä vaan tiedostat niiden kautta. Niin kuin koko oma keho, joka ainut molekyyli, niin sä oot niistä tietoisia. Ja samaan aikaan niin kuin se sun fyysisen kehon ulkokuori, tämä pinta, iho tässä ei olekaan se, joka niin kuin määrittää ulkoreunat sun keholle, vaan se on paljon laajempi. Se on niin kuin se 50-metrinen alue siellä, niin kuin mitä se sieni koskettaa siellä kangasmaastossa. Niin se yhtäkkiä niin kuin on sulla siinä. Se on se, minkä se tuo. Me voidaan esimerkiksi napatsakran kautta, jossa on 72 000 nadia kietoutuneena yhteen, niin kun me tehdään napatsakra-harjoituksia, niin me voidaan laajentaa meidän tietoisuutta justiin niin kuin se sienirihmasto niin täältä napatsakran kautta. Ja se on hyvin lähellä tätä fyysisyyttä ja tuo sen, että me nähdään kauhean selkeästi mahdollisuudet, mitä meidän elämässä on. Ja ne ei pelota enää niin kuin ne asiat, jota me ei vielä tiedetä siinä, niin mitä nurkan takana on tulossa tai ei tulossa. Te tiedostatte jotenkin mystisesti, että joku mahdollisuus on tulossa ja te olette hyvin tyyniä ja te odotatte, että se tulee. Te ei tarvitse tehdä mitään, te tiedätte, että se sieltä tulee. Tämä on se, mikä napatsakra antaa. Sydänkeskus, kun sen kautta lähtee laajentumaan, lähdette laajentumaan rakkauden kautta, että koette yksäyttää ihmiskunnan kanssa ja maailman kanssa rakkauden kautta. Ja se ulottuu ihan mihin tahansa. Sillä ei ole mitään rajoja, ei kerta kaikkiaan mitään. Napatsakra kautta laajentuminen ei ole ollenkaan niin laajaa, mutta se on hyvin tärkeässä osassa siinä, jos te haluatte niin luoda se luottamuksen maailmaa kohtaan. Että te ei tarvitse taistella enää maailmaa vastaan, vaan se on teidän puolella. Se olette te itse. Sydän tuo sen rakkauden magnetisoi, yhdistää ylemmän ja alemman sakrakolmia toiseensa, ne polariteetit yhdistyy. Ja otsatsakra, sitä kautta te niin projisoitte koko ajan sitä, mitä te tunnette sisällänne. Ja se on se, mikä antaa intuitiivisen viestin.
minkä te voitte ottaa vastaan ennen kuin teidän mielen suotimet vääristää sen jumalallisen viestin, joka teihin tulee, niin te voitte ottaa se puhtaana vastaan. Ja siinä on 3 keskusta, johon kannattaa niin kiinnittää aika paljon huomiota. Ja jotenkin niin kuin nämä kaikki niin kuin vaan kun rävähtää päälle silloin, kun se self-sensory-systeemi on siellä hyvin aktiivisena. Sitten kun me päästään, niin kuin opitaan käyttämään karmaa hyväksemme, kasvamaan sen kautta, niin me vähitellen me siirrytään dharmaan, joka on karma-pyörän yläpuolella, joka on semmoisessa niin kuin jumalallisuudessa lepäämistä, missä maailmankaikkeus palvelee meitä. Ja silloin me ollaan siellä saheipadilla, ja josta puhuu ennen kuin te vaan ajattelette jotain, ja se tulee teille. Sitten mä ajattelin, että tänään me tehdään subakria. Satnam. Aloitetaan subakria alkumantralla Om Namo Gurudev Namo. Sulje silmät. Hengitä hitaasti sisään. Rauhassa ulos. Hengitä sisään ja aloitetaan mantra. Om Namo Gurudev sisään. Ja ulos. Hyvä. Ollaan valmiita aloittamaan. Subakrian ensimmäinen osa on sellainen, että lyödään kämmen syrjä ja sitten etusormet vastakkain ja lausutaan mantraa har. Ja lyö sillä tavalla, että vasen peukalo jää oikean peukalon hankaan. Ja napakka lyönti, kämmenet on tässä kurkun korkeudella suurin piirtein. Silmät hieman auki ja katse nenän päähän sinne kämmeniä kohti, katse alas. Ja aloitetaan. Har, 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 har,
Seuraavassa osassa kuunnellaan mantraa har. Ja kädet on täällä ylhäällä suorina niin, että sormet on oikein jäykkinä, sormet harassa. Ja tosiaan kuunnellaan vaan tätä mantraa ja aina ulos hengityksellä kädet tulee ristiin siinä kasvojen edessä. Vaihdat aina vuorotellen toisen käden eteen. Ja aloitetaan. Kolmannessa osassa laitat kädet nyrkkiin sillä tavalla, että peukalot on siellä sisällä ja puristat oikein tiukasti peukaloita. Kädet on taas täällä ylhäällä. Pyöritetään käsiä pieniä ympyröitä tonne niin kuin edestä taakse, keskeltä sinne taakse. Ja lausutaan mantraa God, siis Jumala, G-O-D.
4. osassa lausutaan mantraa Har, Hare, Hari, Wa, He, Guru. Ensin minuutin ajan ääneen ja toisen minuutin ajan kuiskaten ja 3. minuutin ajan viheltäen. Ja kädet on tässä vartalon edessä, vasen käsi on lähempänä vartaloa ja oikea käsi siinä edessä. Ja mantran tahdissa tehdään tämmöistä liikettä ylös alas käsillä. Ja aloitetaan. Har, Hare, Hari, Wa, He, Guru. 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 Viides ja viimeinen osio on 1 minuutin hengitys. Eli on tarkoitus hengittää 20 sekuntia sisään ja pidättää 20 sekuntia keuhkot täynnä ilmaa ja sitten 20 sekuntia ulos. Ja aloittelijoille tämä on yleensä hyvin hankala, eli sitten voit aloittaa esimerkiksi 10 sekunnilla, hengität 10 sekuntia sisään, pidätät 10 sekuntia ja sitten 10 sekuntia ulos. Ja sitten vähitellen, kun se alkaa sujua, niin lisäät sekunteja sinne jokaiseen osioon aina yhtä paljon. Ja jonain päivänä pääset sitten siihen 20-20-20 kiertoon. Mutta tässä me hengitetään nyt sitten 3 minuuttia. Tätä minuutin hengitystä sillä tavalla, että vasen käsi on tässä edessä vaakatasossa ja oikea on siinä päällä, silmät on suljettuina. Ja aloitetaan vaan ensin hengitä syvään sisään. Ja ulos tyhjänä keuhkot ihan kokonaan. Ja sisään hengitys.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lisätä 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ulos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja sisään. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja pitätä 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja ulos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja sisään. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja pidetä 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja ulos hengitys. Tuo kämmenet vielä vastakkain. Lauletaan lopuksi aurinkolaulu. Ja sitten 3 kertaa sapnaa. Hengitä sisään ja aloitetaan. May the long time sun shine upon you, all house around you, and the pure light within you guide your way on. May the long time sun shine upon you, all us around you, and the pure light within you guide your way on. Guide your way on.
Satnam. Kiitos.